Tämä on hieno ajanjakso, koska tämä paitsi mahdollistaa, myös edellyttää irtiottojen tekemisen. Ja irtiotot alkaa aina pienistä, rohkeista, vaikuttavista teoista. Ja näitä me hahmotetaan Kantti-seminaarissa. Henka ja mun teko on Kantti-seminaari Hyvinkäällä, joka on loppuun myyty. Mutta meillä on täysin uudenlainen virtuaalinen toteutus, johon me halutaan sut ja sun ihmiset mukaan. Nähdään Hyvinkäällä.